brittiläinen kielitieteilijä luettelee kaikki Suomen maakunnat ja maakuntakeskukset. Silmät kiinni. Älä unohtaa tilata kanavaa. Lappi, Rovaniemi, Pohjois-Pohjanmaa, Oulu, Kainuu, Kajaani, Keski-Pohjanmaa, Kokkola, Pohjanmaa, Vaasa, Etelä-Pohjanmaa, Seinäjoki. Pohjois-Karjala, Joensuu. Pohjois-Savo, Kuopio. Keski-Suomi, Jyväskylä. Etelä-Savo, Mikkeli. Etelä-Karjala, Lappeenranta. Pirkanmaa, Tampere. Kymenlaakso, Kouvola ja Kotka. Päijät-Häme, Lahti. Kanta-Häme, Hämeenlinna. Uusimaa, Helsinki. Satakunta, Pori. Varsinais-Suomi, Turku. Ahvenanmaa, Maarianhamina. Onnistuin. Mikä helpotus. Älä unohtaa nostaa peukaloa ylös, tilata kanavaa ja kommentoida videota. Kiitos seurasta ja kaikkea hyvää.